kotiottelua, kaksi pistettä viime kotiottelussa jatkoaika voittaakseen Raumasta. Ja sitten tappio Jyväskylässä 3-8. Vierasjoukkueella 0 pistettä Raumaa, 0 kerralla ja tällä hetkellä sarjassa. Niin ja tappio sarjakäyttö Tenoreille, joka johtaa ainoana puhtalla pelisarjaa 6 pisteellä. Vähän löysty ote ja TPK pääsi sitten johtoon. Lopussa hyvä nousu tasoihin ja sitten tämä jatkoi. Meni nyt näin sitten. Mitä? Petti. Joo. Meille suorastaan jo perinteinen alku, eli omissa verkkosoja aika tiukaa ja omista virheistä tehdään aika kovalla prosentilla meille maaleja. Sitä kautta tehdään vähän hankalaksi nämä pelit itselle. Sitten taas pelissä on vähän niin kuin kaksi ongelmaa tällä hetkellä. Omissa soi ja sitten taas vieraspäässä ei soi. Se oli sellaista. No, päästiin kuitenkin johtoon ja sitten harmittavasti menetettiin se johtoasema. Ei pystytty ihan niin aktiiviseen peliin tuossa lopussa, että oltaisiin pystytty pitämään palloa ja kontrolloimaan sitä peliä. Tuosta nyt ei oikeastaan mitään sanoa rankkareen vetämisestä.